Hyvää kaikkea teille sinne moottoriurheilun ystävät. Täältä kisastudiosta jälleen Kari Mänty täällä teidän suosikkireportterinne. Minä olin pitkään ollut uutistoimituksessa aikoinani jo 80-luvulla sitten muistaakseni. Olin Lontoossa hyvin pitkään. Ja silloin tapasin, kuten muistatte, taisi olla 90-luvun alkupuolella pikajuoksijan Frenchy Frederichin. Ja haastattelin häntä, mutta en ymmärtänyt siitä en. Hökkäsen pöläystä hänen pöpötyksestään, se oli täynnä niin sitä Lundunia, niin Lundunia. No mutta myöhemmin, and later on, I have been trying to learn all the languages in the world. Nyt tällaisen asian kerron tässä kaikille moottoriurheilun ystäville. Minulla on tässä vieressäni Mika Häkkinen, joka on tämä... Halvari! Halvalla menee, niin. Hän on tullut tänne kertomaan, miten formuloissa menee. Mutta tätä ennen haluan kertoa, että tapasin tuossa pihalla. I met a very lovely lady. She was a very lovely lady, as I told you. Ja ehdotin hänelle, että baby, hyppää Enduron selkään, niin kahautetaan halki Vietnamin. Ja siinä välittömästi hän sanoi, että all right, Gary, with me. Ja niin minun täytyy sitten perua puheeni, koska muistin, että ei käy, katso, baby venttaa himas. Se olisi saattanut lähteäkin. Vastauksia tähän meidän edelliseen kysymykseemme, jonka Mika Halvari esitti, paljonko satasella saa, on tullut Suomesta ja varsinkin Aleksis Kivenkadulta runsain mitoin. Faksit suorastaan pöllyävät ja siinä sanotaan, että riippuu kansallisuudesta, että kuinka paljon sillä satasella saa. Aika paljon kuitenkin. Ja niin paljon saa, että kun vaan paikat kestää. Tämä oli se yhteenveto niistä vastauksista. Ei täältä sitten tämän kummempaa muuta kuin, että fläppi tauluun seuraavat kuviot. Mitä Mika olet mieltä siitä, että kauanko Endurolla ajaa? No, jos mä ihan rehellinen oo, saatana. Hetkinä piirrän saman tietä, rehellinen on täällä. Niin sanotaanko näin, että kyllä sinne tommonen 7 tuntia. 7 tuntia? Ja Pietilänsä keistuu tuolla. Pietilä ja... siellä. No, 7 tuntia, jos Enduro lähtee täältä, niin se menee tonne ja kaikki menee ja sit siinä on jos melkoinen häkki. Jos ei oo ketään kyllissä. Tässä se on kaikessa simppeliydessään, näkystää sinne. Tolla tavalla. No niin, ja on jälleen yleisökysymyksen vuoro, faksit laulamaan, ja sen esittää meille laulaen tässä nyt tämä meidän rallipyöräilijämme. Mitä sitten, jos ei onnistukaan? Mä sanoin laulaen. Anteeksi, et varmaan hahmottanut. I said, our guest is going to sing the next question. Mitä sitten, jos ei onnistukaan? Mitä sitten, jos ei onnistukaan? How is it with you not liking it? Ja vastaukset tähän numeroon, mikä tähän tässä on. Eihän sinä pidä se käpälässä. Tuohon. Niin. Näkemiin.